Niin sä oot saanut vituumassa skill boostin vavesta. Vähän niinku mä saan Arctic. Nyt mä pääsin tämänkin niinku läpi. Varmaan alle 20 tonnia. Tai 30. Ei varmaan 20. Okei, mitä neekeriä? Oh my god! Oh my god! Mä pääsin artikoihin! Mitä mä pääsin poltergeistiin? Mä pääsin poltergeistiin! Mitä vittua Miro? Mä pääsin poltergeistiin! Mä pääsin poltergeistiin! Aika insane! Miro, mitä vittua? Alle 10